tästä nelosteema, josta mä oon tässä etukäteen sauhunnut niin innoissani, on vaihtelu ja riippuvuus. Kolmen teeman jälkeen, jossa me ollaan kerätty dataa, mitattu ja pikavauhtia tutustuttu siihen. Me ollaan yhtäkkiä sellaisten asioiden äärellä, että on tilastotieteen kahden ydinkäsitteen kanssa tekemisissä. Toinen on vaihtelu ja toinen on riippuvuus. Vaihtelu on aivan kaikessa. Variaatio, toinen nimi. Ja se on siinä mielessä tärkeää, että mitä enemmän vaihtelua, sitä enemmän on informaatiota noin tilastollisessa mielessä. Jos ei ole ollenkaan vaihtelua, niin se muuttuu ja kovin kiinnostava. Ja tarvitsisi oppia näkemään, että missä sitä vaihtelua on. Mitä kaikkea siitä voidaan päätellä. Sitä voidaan arvioida sitten tilastollisilla tunnusluvuilla, keskihajonnalla ja muulla, mutta jälleen kuvat ja kuvat on se tärkein asia. Ja sen takia mulla on tässä kuvia tässä nelosteeman matskussa. Mä hyppään suoraan sivulle 7 tai mobiilimatskussa. Tulee olemaan niin, että sinne päästään myös suoralla linkillä. Siellä on hyvin erikoisen näköinen kuva, jossa otsikkona on Suomen vointi taloudellisin ilmein. Tässä on aikasarja, jossa tapahtuu vaihtelua. Vain viiden muuttujan suhteen. Kaikki tuntee nämä BKT, tuonti, vienti, työttömyysaste ja kulutusmenot. Perus kansantaloudellisia indikaattoreita. Mikä tahansa niistä, kun vaihtelee yksistään, niin tiedätte, että tämmöisellä viivadiagrammilla voidaan siitä piirtää käyrä. Vanha käyrä tai uusi käyrä. Ihan sama, mutta sitten kun ne vaihtelee yhtä aikaa, niin ihminen ei siinä pysy perässä ihan tosta vaan se moniulotteinen vaihtelu pitää saada jotenkin sieltä haltuun. Ja Hermann Zernoff kehitti vuonna 1973 tavan tosi ovelasti visualisoida tätä tilannetta, eli tämä naamatekniikka. Yhtä aikaa tapahtuu siis viidessä asiassa vaihtelua. Silloin kun mä kävin lukioon, niin oltiin tuolla onnellisten naamojen maisemissa. Sitten mä pidin 7 vuotta monimuuttujamenetelmien kurssia Viikin kampuksella. Ja muutaman vuoden välein päivitin tämän kuvan. Ja aina siitä tuli vaan pelottavamman näköinen. Lopulta mä en uskaltanut enää päivittää sitä. Mä seurasin sitä, milloin toi hymy palaa takaisin. Se palasi lopulta 2006. Mutta ei se näytä enää onnelliselta. Mä rupesin miettimään, että onko tämä pahoinvointia vai hyvinvointia. Mun mielestä tuo viimeinen kuva näyttää lähinnä sairaalta. Tämä on tämän koko teeman ihan ydinasia. Toinen on sitten se riippuvuus. Ja siinä ollaan vielä syvemmällä, koska oli mikä tahansa ala. Yhteiskuntatieteet, käyttäytymistieteet, luonnontieteet, sano vaan joku muukin vielä, niin tutkimuskysymykset on lopulta, kun sieltä karsitaan se kaikki sovellustauhka siitä ympäriltä, niin ne on yleensä tyyppiä, miten jotkut kaksi muuttujaa riippuu toisistaan. Matemaatikko kutsuisi niitä muuttujia X ja Y:ksi, tilastotieteilijä keksii jo jotain pikkasen kuvaavampia nimiä, ja sitten näette eri sovellusten asiantuntijat lopulta varustaa ne niillä omilla nimillään. Mutta siellä ytimessä on siis tämä riippuvuus. Ja siihen keskittyy aivan valtava osa koko tilastotiedettä sen riippuvuuden ymmärtämiseen. Ja jälleen tilastotiede kietoutuu kaikkeen muuhun, koska
tilastotiede ei voi vastata siihen, että mikä aiheuttaa minkä, eli kausaalisuhteisiin. Se on sen sovellusalan asia. Tilastotiede keskittyy näihin yhteyksiin ja pystyy sanoa niistä kyllä tosi monia jänniä asioita. Näitä me tässä tutkitaan. Ja todella kuvavetoisesti opetellaan myös yhtä sun toista muuta tähän. Ja sitten tämä teema loppuu sellaiseen sytykeosioon, jotka ei kuulu tämän kurssin varsinaiseen tentittävään materiaaliin ollenkaan. Mutta siellä on lopussa varsinainen kuvien tonava vielä, paljon vaativampia kuvia, jotka ei tule enää pelkällä visualisoinnilla. Ne vaatii siihen erilaisia monimuuttuja ja muita tilastollisia menetelmiä vielä puristamaan sitä aineistoa kasaan. Ja sen jälkeen sitä visualisoidaan. Mutta mä tiedän, että näistä voi kiinnostua aivan holtittomasti, kun näkee tällaisia asioita. Ja sen takia nämä on täällä tämmöisenä vähän niin kuin innosteina, sytykkeinä. Mutta ei tarvitse ottaa mitään paineita tässä niistä tällä kurssilla. Niitä on lisää vielä siinä vitosteemassa. Jotenkin sopivasti tuli viime vuonna niin sinne lisättyä. Mutta hyvä. Nyt, jos tulit vasta tähän kurssille nyt mukaan tai muukaan, niin silloin sä ehdit aivan loistavasti vielä. Se on meitä on kohta 700 ja lisää on tulossa, mukaan ehtii ja oli sitten suoritustavoitteita tai ei. Täällä voi viihtyä. Kiitoksia.